Moi. Tällä viikolla täällä eduskunnassa on puhuttu muun muassa alkoholista. Nythän on kyse siitä, että hallitus ajaa sellaista, että nykyistä vahvempia oluita ja siidereitä saisi myydä tavallisissa päivittäistavarakaupoissa. Mulla ei ole mitään kovia intohimoja tämän asian suhteen. Mun mielestä molemmat osapuolet liioittelee. Toiset vähän niin kuin antaa ymmärtää, että me opitaan eurooppalaisiin juomatapoihin, kun tulee vahvempia oluita kauppoihin. Ja sitten taas THL. Ja nämä liioittelee siinä, mitä kaikkea kauheutta seuraisi siitä, jos nämä vahvemmat oluet tulisi sinne kauppoihin. Tästä taas tuli mieleen tupakointi. Mä en nimittäin ymmärrä, että miksi on niin vaikeaa muuttaa lakia siten, että taloyhtiöt vois ihan... Moi! Moi. Hei, kiva. Sä oot siis ostanut mun kirjan. Tosi kiva. No, en mä sitä jaksanut lukea, mutta ajattelin, että voitko signeerata, niissä on pari euroa enemmän antikvariaatissa. No, tarjoatko sä mulle sit kahvit tuo yläkerrassa? Okei. Okay. No sit mä signeeran. Anna sitä. Niin, siis tuosta parveketupakoinnista. Niin mä en taju, siis tänä päivänä taloyhtiön ensin pitää saada kaikilta osakkailta ja vuokraalista ja niin edelleen. Sitten pitää hakea kaupungilta, toimittaa kaiken maailman pohjapiirustuksia ja kaikkea. Sitten pitää maksaa kaupungille, että ne käsittelee. Sitten ne voi antaa siihen taloyhtiön tupakointikielon parvekkeelle. Aivan järjetöntä. Miksei voi taloyhtiöt päättää yhtiökokouksessa, että meidän taloyhtiön parvekkeilla ei tupakoida. En ymmärrä. Pari päivää sitten Slovakian pääministeri Roberto Fico yritettiin murhata. Myös muualla Euroopassa väkivalta ja väkivallan uhka poliitikkoja kohtaan on lisääntynyt. Myös Suomessa pitää olla jonkin verran huolissaan yhteiskunnallisen vihan ja väkivaltauhkailun lisääntymisestä. En tietystikään hyväksy, en oikein myöskään ymmärrä. Hei, 2 kahvia ja 2 pullaa. Joo. Nämä tulee sitten Benin piikkiin. Hei, mä ymmärrän. Totta kai mä sen ymmärrän, että ihmiset voivat olla hyvin tyytymättömiä ja suuttuneitakin esimerkiksi hallituksen tekemiin välttämättömiin säästöihin, koska nehän vaikuttavat kielteisesti ihmisten toimeentuloon. Ja ymmärrän senkin, että voidaan olla suuttuneita Gazan tilanteeseen, Hamasin aloittamaan sotaan siellä, joka on johtanut, niin kuin on nähty, inhimilliseen katastrofiin. Mutta se, että tämän perusteella lietsotaan vihaa esimerkiksi verkossa ja uhkaillaan ihmisiä. Se on kyllä aika käsittämätöntä. No kysymys kuuluu, mitä voitaisiin tehdä? No ensimmäiseksi mun mielestä voitaisiin lähteä siitä, että kaikki puolueet, kaikki poliitikot, kaikki ajavat Suomen ja suomalaisten asiaa. Totta kai on paljon näkemyseroja siitä, että minkälainen politiikka, minkälainen ratkaisu on suomalaisten etujen mukaista, mutta jos me edes tunnistettaisiin ja tunnustettaisiin se, että kaikki poliitikot ja kaikki puolueet pyrkivät kuitenkin suomalaisten hyvään. Musta tämä olisi hyvä lähtökohta. No toinen asia, mitä voitaisiin tehdä, olisi se, että mediassa, esimerkiksi Yleisradion Hyvin sanottu -artikkelissa, ei referoitaisi väkivaltafantasioita tai väkivaltaa uhkuvia puheenvuoroja ilman, että niihin tulisi sitten myös jotain vastakommentteja tai jotain arvioita. Nythän on nähty, että siellä ihmiset ymmärrettävästi, mutta ei hyväksyttävästi, sitä vihaansa purkavat. En sitäkään kyllä ihan ymmärrä, mutta joka tapauksessa
Ja ne purkaa sitä tuolla Ylen sivuilla ilman, että siihen on mitään vastauspuheenvuoroa sallittu kellekään asiantuntijalle tai jollekin psykologille tai jollekin muulle. Kolmanneksi. Yhteiskunnassahan on aina erilaisia äärityyppejä, äärioikealla, äärivasemmalla, ehkä mielenterveyspotilaita. Ja nyt kaikkien niiden, sanoisinko meidän, jotka olemme vastuullisia, niin meidän ei pitäisi somessa, ei tietysti myöskään käytännön toritapahtumissa, mutta ennen kaikkea tämä koskee somea, meidän ei pitäisi somessa käyttää sellaisia kärjekkäitä puheenvuoroja, jotka yllyttävät sitten tällaisia äärityyppejä vielä äärimmäisempiin ja ehkä jopa uhkaileviin viesteihin. Eli meidän, jotka näin ajattelen, olemme vastuullisia ihmisiä, kansanedustajat, kaikki ihan tavalliset ihmiset, niin meidän pitäisi ymmärtää, että kyllä myös sosiaalisessa mediassa voidaan käydä poliittista keskustelua, tuoda esiin erilaisia näkemyksiä, ristiriitaisiakin näkemyksiä, ilman että siihen sitten liittyy sellaista hyvin ankaraa toisen mollaamista ja arvostelemista, joka sitten innostaa erilaisia äärityyppejä jatkamaan siitä ja kärjistämään edelleen. Nyt sitten mennään kansainväliseen osuuteen tässä Benteevessä. Nimittäin viime aikoina Euroopan unionissa on päästy yhteisymmärrykseen siitä, että Venäjän varojen tuottoa, siis niiden varojen, jotka on jäädytetty täällä lännessä, niiden tuottoja käytetään Ukrainan hyväksi. Ja G7:ssä neuvotellaan siitä, että tulisiko näitä varojakin käyttää. Minä ajattelen, että totta kai tähän liittyy huomattavia oikeudellisia ongelmia, on huolta siitä, mitä tämä aiheuttaa ehkä rahoitusjärjestelmän vakaudelle ja niin edelleen, mutta kyllä tämä on semmoinen poikkeustapaus, että kun Venäjä on hyökännyt Ukrainan kimppuun rikollisesti ja raukkamaisesti, ilman mitään provokaatiota, ilman mitään syytä, Ukrainasta johtuvaa syytä. Kyllä tällaisessa tilanteessa, jossa Venäjä hyökkäyksellään, kaikilla näillä sotarikoksillaan, on aiheuttanut Ukrainalle syyttömälle osapuolelle satojen miljardien eurojen vahingot, niin kyllä Venäjä on saatava tavalla ja toisella osallistumaan näiden vahinkojen korvaamiseen. Vielä lopuksi Gaasaan. Mä en tajua, mikä meidän kulttuuriväkeä ja yliopistoväkeä vaivaa, siis osaa siitä tai niistä. Nimittäin jatkuvasti esimerkiksi Euroviisojen tiimoilta muusikot ja tämä porukka sanoi, että miksi Israel saa osallistua, kun Venäjäkään ei saa. Eikö ne ymmärrä, mikä tässä on erona? Siis Venäjä hyökkäsi Ukrainan kimppuun ilman mitään provokaatiota, ilman että se liittyy mitenkään sen turvallisuuteen. Entäs Gaasassa? Hamashan itse provosoi ja aloitti tämän sodan, ja se liittyy välittömästi Israelin turvallisuuteen. No sitten jos rinnastetaan Venäjä ja Israel muuten. Israel on monipuoluedemokratia, siellä on sananvapaus, siellä on kokoontumisvapaus, siellä on vapaat vaalit, siellä on 10 000 ihmiset koko ajan kadulla osoittamassa mieltä Netanyahun hallitusta vastaan. No entäs Venäjällä? Se on diktatuuri, ymmärrättekö te kulttuuriväki? Se on diktatuuri. Siellä ei ole sananvapautta, siellä ei ole kokoontumisen vapautta, siellä ei ole mielenosoitusoikeutta, siellä ei ole mitään. Ja te rinnastatte nämä. Sitten suhtautuminen Hamasiin. Nimittäin tämä Timo Stewart, joka on tämmöinen arvostettu, minunkin arvostama Lähi-idän asiantuntija, niin hän sanoi Hesarissa pari päivää sitten, että Hamasille tai sen toiminnalle ei löydy suomalaisesta politiikasta käytännössä lainkaan tukea. No olisipa näin, mutta kyllä löytyy täältä eduskunnasta, kyllä löytyy niistä aktivisteista, jotka tuolla nyt ovat Hamasin puolesta ja Israelia vastaan liikkeellä. Mä voisin Stuartille laittaa muutaman niistä meileistä, joita mä jatkuvasti saan, jossa tuetaan Hamasia. Siis sanotaan, että joo, eihän me hyväksytä tätä terrorihyökkäystä, mutta. Ja nyt pitää sanoa, että ajatelkaa, että Hamas, sen ideologia on siis tämmöistä ääri-islamismia. Jos se on vallassa,
Siellä ei ole mitään oikeuksia naisilla, siellä ei ole mitään oikeuksia seksuaalivähemmistöllä, siellä ei ole mitään oikeuksia millään muullakaan vähemmistöllä. Ja Stuart tätä sanookin ja ymmärrän, että hän on sitten sitä mieltä, että eihän tämmöistä Suomessa kukaan voi tukea, mutta kun tukee. Nyt sitten ihan lopuksi. Mähän en hyväksy lainkaan kaikkea, mitä Israel tekee Gaasassa ja mun mielestä Israelin ei pitäisi nyt hyökätä Rafahiin. Mä en usko, että siitä seuraa mitään hyvää. Kuten ei itse asiassa ole seurannut koko tästä maahyökkäyksestä Gaasaankaan. Nyt pitäisi saada tulitauko, nyt pitäisi neuvotella panttivangit vapaaksi ja sitä kautta päästä eteenpäin. Näin toivoisin nyt tapahtuvan. Ei muuta tällä kertaa. Moikka!